Ja tervetuloa tänne viimeiseen otteluennakkoon tälle vuodelle. Viimeistä viedään lauantaina pitkä ja pimeä reissu Kyyjärvelle. Millä se vain sinne on lähdössä Tuomas silloin? Kaikki takas olla, että ainakaan karkkia ei ole mukana eväänä, että sen verran, mutta reipasta ilosta tämmöstä partiohenkeä bussissa ja kortin peluuta, niin hyvällä hengellä mennään. Onko kotimatkalle sitten joko karkkimatka siihen katkeen, jos voitto tulee vai oletko miettinyt yhtään niin pitkään? Katsotaan sitten sunnuntai-pelin jälkeen, että sitten vasta. No niin, hieno. Ja sama kysymys sinne valmennusportaaseen, millä ei vai lauantai. Rahkaa ja pähkinä siinä ehkä tärkeimmät, mutta totta kai reipasta mieltä ja hyvää asennetta ja mukava mennä sinne Hannu luolaan taas käymään, niin katsotaan vähän jäskettä. Joo, meillä seuratarjo on kyllä ruokin silloin päivällä. On nuo runkosarjapelit kääntyi tänä vuonna meille kykyä vastaan. Mikä siinä oli semmoinen, millä oltiin edellä noissa runkosarjapelissä Tuomaksen pelissä? Joo, pienet on marginaalit, niin sanotaanko, että ehkä siinä oli tuuria vaan sitten mukana. Kyllä se helposti tähän menee, mutta on jäänyt tietysti ihan eri maailma. Mitkä on ne asiat, millä me käännetään nyt viikonloppuna kaksi peliä meille? No kyllähän siinä varmaan kaikki tämmöiset ihan uudet jutut tulee esimerkiksi, kun syöttö vastaanotto. Ja mikä ei ole niin yleensä ei kauhean isossa roolissa, niin mä uskon, että jos me saadaan varsinkin meidän syöttö pysymään silloin kohtuu hyvänä ja sen mä tiedän, että paremmin vastaanottojoukkoja me ollaan, siinä lähdetään. Ja tietenkin molemmin puoli on semmoisia aika lämpimiäkin kavereita, niin se on ihan mielenkiintoista nähdä, miten he mukaan rooli kestää. Kyllä. Oliko korttia budjetoinut noin niin kuin meille tässä näin niin kuin noihin seuraaviin peleihin? No, taas on se tuttu ohje, että yhden saa ottaa. Mutta katsotaan, että toivotaan, että se pysyisi siinä yksi per päivä. No niin. Hyvä. Kiitoksia. Näillä mennään.